Me luemme Jumalan sanaa apostolien teoista 6. luvusta ja täältä 8. jakeesta 15. Ja Stefanus, täynnä armoa ja voimaa, teki suuria ihmeitä ja tunnustekoja kansassa. Niin nousi muutamia niin kutsutusta libertiinien ja kyreneläisten ja aleksandrialaisten synagogasta sekä niiden joukosta, jotka olivat Kilikiasta ja Aasiasta, väittelemään Stefanuksen kanssa. Mutta he eivät kyenneet pitämään puoliaan sitä viisautta ja henkeä vastaan, jolla hän puhui. Silloin he salaa hankkivat miehiä sanomaan, me olemme kuulleet hänen puhuvan pilkkasanoja Moosesta ja Jumalaa vastaan. Ja he yllyttivät kansan ja vanhimmat ja kirjanoppineet, ja astuivat esiin, raastoivat hänet mukaansa, ja veivät neuvoston eteen. Ja he toivat esiin vääriä todistajia, jotka sanoivat, tämä mies ei lakkaa puhumasta tätä pyhää paikkaa vastaan ja lakia vastaan, sillä me olemme kuulleet hänen sanovan, että Jeesus, tuo nasaretilainen, on hajottava maahan tämän paikan ja muuttava ne säädökset, jotka Mooses on meille antanut. Ja kaikki, jotka neuvostossa istuivat, loivat katseensa häneen, ja hänen kasvonsa olivat heistä niin kuin enkelin kasvot. Meidän kalenterissamme on jouluaatto merkitty Aatamin ja Eevan päiväksi. Toinen joulupäivä on omistettu Tapanille ja samalla Stefanus marttyyrin Jeesuksen ensimmäisen veritodistajan muistopäiväksi. Siinä ovat vierretysten vanha aika ja uusi aika, niin kuin ajan laskummekin lähtee Jeesuksen Kristuksen syntymästä. Kaikki olemme Aatamin ja Eevan jälkeläisiä, mutta Jumala avasi Jeesuksessa meille mahdollisuuden tulla Jumalan jälkeläisiksi, niin kuin on kirjoitettu Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa. Kaikille, jotka ottivat hänet Jeesuksen vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä, jotka eivät ole syntyneet verestä, eikä lihan tahdosta, eikä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Näitä uusia Aatamin jälkeläisiä, jotka ovat uudesti syntyneet henkilökohtaisen kääntymyksen ja Pyhän Hengen saamisen kautta, näitä Jeesuksen seuraajia ja todistajia edustaa Stefanus. Uudesti syntyneet Jeesuksen seuraajat ovat kautta aikojen muodostaneet seurakuntia ja Jumalan lasten veljesyhteisöjä. Muiden Aatamin jälkeläisten vihatessa toisiaan, nämä uuden rodun edustajat, Jeesus-ihmiset, ovat puolustaneet vanhurskautta ja julistaneet Jeesuksessa anteeksi antamusta, pelastusta ja Jumalan valtakuntaa. Nämä Jeesuksen seuraajat, joita Antiokiassa ruvettiin ensiksi nimittämään kristityiksi, ovat aina olleet vähemmistöinä tässä maailmassa ja samalla myös usein enemmistön vainoamia. Jeesus sanoi, se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Mutta se portti on ahdas ja tie kaita, joka vie elämään, ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Tahdomme tänään Stefanuksen päivänä muistaa veljiämme ja sisariamme, jotka kautta historian, kuten myös tänään, eri tahoilla ovat Jeesuksen ja Stefanuksen askeleissa olleet uskolliset todistajat aina kuolemaan asti. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja muistuttaa meitä juuri näistä veljistämme sanoissaan 13. luvussa. Muistakaa vankeja, niin kuin olisitte itsekin heidän kanssaan vangittuina. Muistakaa pahoinpideltyjä, sillä onhan teillä itsellännekin ruumis. Paavali muistutti nuorta Timoteusta sanoen, kaikki, jotka tahtovat elää jumalisesti Kristuksessa Jeesuksessa, joutuvat vainottaviksi. Ja kirjoittaessaan noin 30 vuotta Stefanuksen jälkeen vankilastaan, luultavasti Roomasta, uskoville Filippiin, hän iloitsee saadessaan olla yhden asian ihminen, Kristuksen todistaja. Näin hän sen sanoo. Tiedän, että tämä on päättyvä minulle pelastukseksi,
teidän rukoustenne kautta ja Jeesuksen Kristuksen hengen avulla. Minun hartaan odotukseni ja toivoni mukaan, etten ole missään häpeään joutuva, vaan että Kristus nytkin, niin kuin aina, on tuleva ylistetyksi minun ruumiissani kaikella rohkeudella, joko elämän tai kuoleman kautta. Sillä elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Nimi Stefanus voidaan kääntää seppele tai kruunu, jopa voittopalkinto. Hänelle kuolema ei ollut tuho ja loppu, vaan voitto. Hän ei luopunut vakaumuksestaan eikä sortunut vihaan, vaan rukoili kivittäjiensä edessä. Hän pääsi perille voittajana. Hän näki taivaat auenneina ja ihmisen pojan seisomassa Jumalan oikealla puolella. Voimme ajatella, että Jeesus oikein seisaalleen nousten tarkkasi, kuinka Stefanus, hänen rakas palvelijansa, suoritti voitollisen kilvoituksen aina maaliin kuolema. Miksi Stefanus julisti? Ja miksi Jeesuksen seuraajat aina ovat julistaneet kaikille ja kaikkialle sanomaansa? Sen tähden, että meidät on uskovina kutsuttu olemaan valona ja suolana, eli julistamaan uuden elämän toivoa Jeesuksessa ja muistuttamaan ihmisiä Jumalan vanhurskaudesta, siitä, mikä on Jumalan edessä oikein ja väärin. Jeesus on rauhan ruhtinas. Ei ole eikä tule mitään muuta todellista rauhaa kuin se, minkä Jumala antaa. Jos joulun sanoman mukaan annamme kunnian Jumalalle korkeuksissa, niin saamme myös kokea hänen lahjanaan maassa rauhan. Jeesus teki rauhan Jumalan ja ihmisen välille, mutta meidän tulee käydä tähän rauhan liittoon. Juuri siitä syystä Stefanus julisti ja mekin julistamme Jeesusta Kristusta, että niin monet kuin mahdollista luopuisivat katkeruudestaan ja kapinastaan Jumalaa kohtaan ja tulisivat parannuksen ja uskon kautta Jeesuksessa Kristuksessa Jumalan valmistamaan pelastukseen ja rauhaan. Stefanus oli suorittamassa rauhan marssia. Hän oli täynnä pyhää henkeä, uskoa, viisautta ja armoa eli rakkautta. Hän oli rohkea vaikuttaja. Samalla tavoin kuin meidän aikamme tunnettu marttyyri, pastori Martin Luther King, marssi sovinnon ja rauhan puolesta ja ilman aseita julisti rohkeasti vakaumustaan, niin Stefanuskin astui pelotta suuren asian puolesta esiin. Hän halusi saattaa kansansa takaisin Herran liittoon Jeesuksen Kristuksen vastaanottamisen kautta. Hän ei pelännyt julistaa suoria sanoja, vaikka olikin vailla massojen tukea, vailla henkivartioita ja aseita. Kyllä tänä päivänä ollaan eri tahoilla rohkeita poikia, kun on käsivarressa voimaa, on aseita ja kannattajia. Mutta kuka uskaltaa puhua totuutta panemalla henkensä alttiiksi? Siinä tarvitaan Jumalan uskovien rohkeutta, joka perustuu Pyhän Hengen voimaan ja ihanaan luottamukseen taivaskodista Jeesuksen luona kirkkaudessa. Raamattu sanookin ensimmäisen korintolaiskirjeen toisessa luvussa. Mitä silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut, mikä ei ole ihmisen sydämeen noussut, ja minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Ainoa todellinen voitto ihmispelosta ja kuoleman pelosta on Jeesuksessa Kristuksessa. Hänen uskoviaan ei enää mikään voi orjuuttaa. Hebrealaiskirjeen toisessa luvussa sanotaan, koska siis lapsilla on veri ja liha, tuli hänkin niistä yhtäläisellä tavalla osalliseksi, että hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla oli kuolema vallassaan, se on paholaisen, ja vapauttaisi kaikki ne, jotka kuoleman pelosta kautta koko elämänsä olivat olleet orjuuden alaisia. Stefanus oli siis rohkea vaikuttaja, mutta hän oli myös herättäjä. Eräs, joka alkoi herätä Stefanuksen kautta, oli Saulus Tarsolainen, josta myöhemmin vuorostaan tuli tunnettu herättäjä Paavali. Stefanuksella oli Jeesuksen kautta näky maastaan ja kansastaan. Hän oli hyvin perehtynyt pyhiin kirjoituksiin ja oman kansansa historiaan. Hänellä oli sellainen hengen voima ja viisaus, ettei kukaan kyennyt pitämään puoliaan häntä vastaan. Juuri siitä syystä hänen vastustajansa turvautuivatkin väkivaltaan. Väkivalta
lasta tai naista kohtaan, niin kuin kaikki muukin sorto ja pakkovalta, heikkoja ja aseettomia vastaan, paljastaa hyökkääjän oman kyvyttömyyden ja tappion. Kerraten laajasti kansansa historiaa, Stefanus osoitti kuulijoilleen, miten historia todistaa ja toistaa itseään. Ihmiset nousevat uudelleen ja uudelleen pimeyden ruhtinaan yllytyksestä, Jumalaa ja hänen lakiansa vastaan, kuten tänäkin päivänä, ja joutuvat katkerasti katumaan tekojaan. Ja mikä onkaan historian opetus? Se, että ihminen ei opi historiasta. Siitä oppimattomuuden kierteestä Stefanus yrittää herättää kuulijansa irrottautumaan, kun hänen puheensa lopussa käyvät nämä sivaltavat sanat kohti kuulijoita. Te niskurit ja ympärileikkaamattomat, sydämeltä ja korvilta, aina te vastustatte pyhää henkeä, niin kuin teidän isänne, niin tekin. Ketä profeetoista eivät teidän isänne vainonneet? He tappoivat ne, jotka ennustivat sen vanhurskaan tulemista, jonka kavaltajiksi ja murhaajiksi te nyt olette tulleet, te, jotka enkelien toimen kautta saitte lain, mutta ette sitä pitäneet. Stefanuksen kohtalo oli sinetöity jo ennen oikeuden istuntoa, sillä väärien todistajien avulla hänet oli päätetty tuomita, niin kuin Jeesuksellekin tehtiin. Stefanus ei siis pitänyt mitään puolustuspuhetta, hän ei ajatellut itseään, vaan kansaansa. Hän halusi käyttää tämän tilaisuuden hyväkseen Herran todistajana, niin kuin Jeesus oli sanonut. Teidät vedetään oikeuksiin ja teitä piestään synagogissa ja teidät asetetaan maaherrain ja kuningasten eteen minun tähteni todistukseksi heille. Jeesus asetti seuraajansa todistajikseen ja siinä tehtävässään he ovat herättäjiä. Hän jopa sanoi heille, älkää huolehtiko etukäteen siitä, miten tai mitä puhuisitte, sillä teille annetaan sillä hetkellä, mitä teidän on puhuminen. Ette te itse puhu, vaan teidän isänne henki puhuu teissä. Niin kuin Stefanus todisti Herrastaan, niin todistavat myös tämän päivän uskovat. Jumala on armossaan herättänyt meidät synnin unesta ja valheesta. Nyt me olemme velassa sekä viisaille että tyhmille evankeliumin herätyssanoman viemisen. Myös tämän päivän uskovat ovat yhden asian ihmisiä. Elämämme ensimmäinen tehtävä on viedä ristin sanomaa niille, jotka ilman omakohtaista pelastusta Jeesuksessa ovat menossa iankaikkiseen kadotukseen. Stefanus oli rohkea vaikuttaja ja herättäjä, mutta myös syvästi vastuunsa tunteva. Hänellä oli hätä kansastaan ja hän toimi sen mukaisesti. Vertaappa häntä vaikka vanhan testamentin kuningas Hiskiaan. Hän kyllä rukoili ja totteli Herraa, mutta näytteli myös Herralta saamiaan rikkauksia vieraan maan lähettiläille. Kun sitten profeetta ilmoitti tuomioista, Hiskia sanoi itsekseen, onpahan rauha ja turvallisuus minun päivinäni. Hän ei piitannut siitä, mitä hänen poikansa tulisivat kärsimään. Stefanus kantoi murhetta kansansa tulevaisuudesta, mutta hänen tuomitsijansa ajattelivat vain omaa etuaan ja valta-asemansa säilyttämistä. He tahtoivat väkivalloin pysäyttää tämän uuden herätysliikkeen, mutta he eivät siihen pystyneet, eivätkä lukemattomat muutkaan kautta historian. Kristittyjen marttyyrien veri on seurakunnan siemen. Nasaretin Jeesuksen seuraajat jatkavat julistustaan ja kantavat huolta sielujen pelastuksesta kaikissa kansoissa. Mitä erilaisimmat pakanalliset ja nimikristilliset, humanistiset ja tieteistään kerskaavat yksilöt ja järjestöt ovat vastustaneet ja vainonneet Jeesuksen opetuslapsia, jotka puolestaan ovat olleet kansansa esirukoilijoita. Uskovat eivät voi vihata ketään. He rukoilevat kaikille ja eritoten juuri vastustajilleen pelastusta Herralta. Stefanuskin huolehti loppuun asti juutalaisten veljensä pelastuksesta. Viime sanoikseen hän vielä rukoili, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Ei se ollut ihmisen omaa jaloutta, vaan pyhän hengen vaikuttamaa Jumalan rakkautta. Syvä vastuun tunto vaikutti Stefanuksessa palavaa esirukousta. Samalla tavalla Mooseskin aikanaan rukoili kansansa puolesta, kun vasikan palvonnan tähden Jumala oli valmis tuhoamaan koko kansan. Suuri esirukoilija Mooses seisoi yksin koko kansan puolesta ja pani kaiken alttiiksi sanoessaan, jospa nyt antaisit heidän rikoksensa anteeksi,
mutta jos et, niin pyyhi minut pois kirjastasi, johon kirjoitat. Ja hän voitti. Suokoon Jumala, että kaikki maamme uskovat aloittaisivat kestävän rukoustaistelun kansamme puolesta. Olemme kuulleet Korean suurista herätyksistä ja siellä joitakin vuosia sitten pidetystä historian suurimmasta hengellisestä tilaisuudesta, jossa oli 1,000,000 osanottajaa. Mikä on sen salaisuus? Se on rukousherätys, jota on jatkunut yli 70 vuotta. Jatkuvasti tuhannet ihmiset kokoontuvat arkiaamuisin ennen työhön menoa kirkkoihin rukoilemaan. Ja näiden rukousten kautta Jumala voi antaa runsain määrin siunauksia. Meidänkin maamme kipein tarve on rukousherätys. Siihen tarvitaan Stefanuksen kaltaisia, jotka tuntevat vastuun lähimmäisistään. Maamme hengellinen tila on ensimmäinen rukousaiheemme, mutta me saamme ja meidän tulee rukoilla myös esimerkiksi työllisyystilanteen ja kevään vaalien tähden. Me tarvitsemme vastuunkantajia, jotka koko sydämisesti osallistuvat esirukoukseen, mutta myös moniin käytännön toimiin. Sellainen tärkeä tehtävä on myös kansalaisvelvollisuuden täyttäminen äänestämällä tulevan kevään vaaleissa, ja siihen on tarpeen valmistautua rukoillen. Stefanus rukoili, julisti ja toimi innokkaasti. Hän oli rohkea vaikuttaja, herättäjä ja vastuunkantaja. Hän oli myös kristillisen lujan vakaumuksen mies, jossa näkyi Jumalan ihmistä etsivä rakkaus. Ei ole helppoa pitää yllä sekä ihmissuhteita että ehdotonta vakaumustaan. Raamattu sanoo, että maailma on pahan vallassa. Enemmistö kapinoi Jumalaa vastaan. Ihmistä juoksettavat lihan himo, silmäin pyyntö ja elämän korska. Mitä se tarkoittaa? Muun muassa sitä, että haureus, ahneus ja vallan tavoittelu määräävät käyttäytymistä. Seurauksena on mielistely, lahjonta ja väärä liberaalisuus. Lyhytnäköinen oman edun tavoittelu saa ihmisen kääntyilemään periaatteistaan kuin tuuliviirin. Aineellisen hyödyn, pelkän rahan, turhan kunnian ja hetkellisen nautinnon vuoksi myydään puhtaus, omatunto, kunniallisuus ja luotettavuus. Siinä menee myös tärkein, Jumalan siunaus. Ilman sitä elämä on vain itsekästä ja katkeraa, puolensa pitämistä, vailla tyydytystä ja iloa. Stefanus ei etsinyt ihmissuosiota ja mukavia kavereita, vaan Jumalan suosiota. Koska hän pelkäsi Herraa, hän ei vihannut eikä pelännyt ihmisiä, hän rakasti heitä. Oikea rakkaus merkitsee aina itsensä antamista alttiiksi toisen edestä. Ja Raamattu sanoo, ystävä rakastaa ainiaan. Stefanus rakasti juutalaisia veljiään, ja hänellä oli heille sana Herralta. Se oli kehoitus parannukseen ja nöyrtymiseen. Vaikka se oli totta, se ei heitä miellyttänyt. Ja kaiken lisäksi sen esittäjä edusti pientä vähemmistöä, Jeesus Nasaretilaisen lahkoa. Sen vuoksi he etsivät vain tilaisuutta karata hänen kimppuunsa. Kuulijat hehkuivat vihasta, kun samaan aikaan kuulusteltava Stefanus puhui heille rohkeasti miehen lailla ja säteillen Jumalan rakkautta heitä kohtaan. Tekstimme hän sanoi, ja kaikki, jotka neuvostossa istuivat, loivat katseensa häneen, ja hänen kasvonsa olivat heistä niin kuin enkelin kasvot. Tekee mieli kysyä, kumpaako sinä ja minä haluamme kuulla tänä päivänä? Kykenemmekö ottamaan vastaan kirvelevän totuuden suorat sanat meitä vilpittömästi rakastavan ystävän huulilta? Vai kuuntelemmeko mieluummin mielistelijän lipevää kehumista ja vääryyteen yllytystä? Me kiitämme tänä päivänä Jumalaa hänen sanomattomasta lahjastaan, pojassaan, Jeesuksessa Kristuksessa. Me kiitämme anteeksi antamuksesta ja Jumalan rauhasta. Olemmehan armosta matkalla kohti taivasta. Kiitämme myös Stefanuksesta. Hänen elämäänsä ei tarvitse sääliä. Tärkeintä ei suinkaan ole elämän pituus, vaan laatu. Marttyyri Stefanus näytti tietä lukemattomille, myöhemmin tuleville Jeesuksen seuraajille, jotka hänen laillaan ovat olleet rohkeita vaikuttajia, herättäjiä ja vastuunkantajia. Jumalan armosta ja Pyhän Hengen voimassa
He ovat miehuullisina pysyneet vakaumuksessaan ja ovat rakastaneet kansaansa loppuun asti. Näin sen ilmaisi Paavali omana todistuksenaan. En minä kuitenkaan pidä henkeäni itselleni minkään arvoisena, kunhan vain täytän juoksuni ja sen viran, jonka minä Herralta Jeesukselta olen saanut, Jumalan armon evankeliumin todistamisen. Olkoon tämä myös meidän todistuksemme, sinun ja minun. Aamen.